Mä oon alkanut tekemään nyt videota vähän muustakin kuin laskuvarjon hyppäämisestä. Ja mä oon hoksannut, että YouTubessa on aika paljon semmoisia videoita, missä on lentokoneen sitä intercomia ja radioliikennettä äänitetty. Ja mä sitten rupesin ottaa selvää, että mitenköhän se onnistuu ja jonkunlainen piuhahan siihen pitää hommata. Mä sitten kattelin semmoisia piuhoja yhden nettikaupan valikoimista ja laitoin ostoskoriin, että näkisin vähän, että mitä on hintaa ja mitä on toimituskuluja. En sitten ostanut. No sieltähän tuli parin päivän päästä sitten semmoinen sähköposti, että jäikö jotakin kesken? Olet lisännyt tuotteita ostoskoriin, mutta et ole tilannut niitä. Suorita nyt tilaus loppuun, niin saat ilmaisen hatun. No, se oli kyllä semmoinen tarjous, että siitä ei voi kieltäytyä. Eli saman tien kun tämän sähköpostin sain, niin kävin suorittamassa tilauksen loppuun ja sitten piti pari kolme viikkoa odotella jännityksellä, että mitäköhän sieltä tulee. Ja nyt mulla tossa sitten olisi paketti. No joo, täällä on piuha. Eli tämä tulee lentokoneeseen ja tähän tulee kuulokkeet lentokoneessa kiinni. Ja tämän mä saan sitten kiinni tuohon mun tallentimeen, joka on mulla tällä hetkelläkin tätä omaa puhetta tallentaa. Jees, eli piuha näyttäisi olevan ihan niin kuin pitääkin. Sitten se ilmanen hattu. Jännitys tiivistyy. Aika tyylikäs. Saatiin Jaakon kanssa lentokone varattua, niin pitääkin lähteä nyt tuonne lentokentälle vähän testailemaan tätä piuhaa. Laitetaan ilmanen hattu vielä pois, kun ei sitä passaa pitää muuta kuin silloin, kun lähtee lentämään. Okei, nyt ollaan Jaakon kanssa täällä Tervalentäjien hallissa ja olisi tarkoitus lähteä tuolla Tangolimaalla testailemaan vähän tätä äänipiuhaa, mikä tuli tuossa tilattua. Ja nyt kun ollaan menossa lentämään, niin pitää laittaa lentäjän lakki, eli ilmanen lakki päähän, niin mä vaihan tätä päähinettä vähän. Niin tuleeko perse hyvin kuvu? Tullu. No hyvä. Mä voisin testata tätä vähän. No itse asiassa tässä tulee nyt niin jotenkin, jos mä puhun oikein isolla äänellä, menee miinus 12. Puhuppa sä jotakin. Joo, okei. Niin. No ei sullakaan mene, niin kuin, ei mene ruveille. Joo, ei. This is Oulu arrival and departure information Zulu at time 1320. Temperature 17. Dew point 8, QNH 1024. Yes. Näksää tässä rulletessa hyvin eteenpäin. Joo, erittäin. Katsoppa toi on aika lailla mun näkökenttä. Sillä, että, no, jos mä vähän varvistan, niin mä näen jotain. Joo. Hei, sama homma. No mä voin näyttää, miltä se näyttää mulle. Se näyttää mulle tältä. No niin, joo. No, se on, mulla on ihan sama homma, en mä sieltä edestä näe yhtään mitään. Jos mä rupean joskus lentämään, niin pitää varmaan laittaa tyyny penkin alle. Se tehdään ennen lentoon lähtöä lista, eli jarrut on kiinni, istumme turvavyöt. Jarkko, heidota penkki. Hyvä. Trimmi me asetellaan lentoon lähtöön, se on siinä. Alttivalo ei meillä palaa. Fadeekki-testi tehdään. Se meni läpi.
Siirrän kiitotelle 3-0. Oskar Tangli. Sitten vamonos. Alright, teho tulee. Espin live. Alright, sitten laippoja hitaasti sisään. On se jotenkin outo taas pitkästä aikana lentokoneensa naama menoon suuntaan. Joo. En muista milloin viimeksi, jos ei sitä purjekonetta lasketa. Joo, mä katson kattota, missä ne koko tuo satokoeteline. Joo, niinhän tuo onkin, joo. Punainen valo ei ainakaan palaa, että jos mä varmaan, että ne kumpaa. Ei! Nyt kumma. Joo. Olisi se ollut komia, kun oltaisiin kierretty koitelia kaksi kerrosta tässä ja olisit saanut hirveän hyvää materiaalia. Sitten lopulta olisi käynyt se ilmi, että et saanut vittua. No ei se kyllä olisi mulle uutta. Ei oiskaan. Tuolla käytiin käveleskelemässä. Itse asiassa ei ole viikkoa, vaan olisiko viikko kun käytiin. Joo. Tuolla vähän zoomata, miten riittää vakaus tässä kanonissa. Tämä on hyvä testi. Aika hyvin näyttää kyllä. Joo, lähdetäänkö me keskustaan päin? Lähetään vaan. Niin, tuossa järvien välissä. Joo. Ehkä se on sen takia Kaijoharju nimeltään, kun se on tuossa järvien välissä. Niin, se kyllä varmaan on. Ei ole kyllä aiemmin tullut keksittyä. Joo, on se varmaan. Kiitotie 3-0, Oskar Tangalima. Eipä noista jättöpyörteistä enää tässä vaiheessa pitäisi mennä sitä jo pari minuuttia, kun toi Finske tuli laskuun. Better safe than sorry, niin sanotusti. Jep. Nyt pitää sitten vissiin tehdä hyvä lasku täällä tuo videolla. No mä en osaa arvioida, että onko se hyvä vai huono. Ihan siedetty. Jepa. Yes. Tyhjä käynnillä on. Käsijarru on. Tehovipu aina leviäksmästelmää on. Sähkölaitteet pois. Tuolta noin, yes. Mainbus off. Engine master off. Batteries off. Noin. Tervetuloa takaisin Oulu. Joo, piuha on testattu ja
toimi oikein hyvin. Ainut pikkuinen ongelma, mikä mulla tuossa tuli, on varmaan se, että olisi ihan kiva, jos tuota lennonjohon kanssa käytävää keskustelua voisi äänittää tai julkaista sitä äänitettä, mutta mun tämänhetkisten tietojen mukaan se on laitonta hommaa. Jos joku tietää, että onko tähän jotakin porsaanreikää tai saako sitä julkaista, jos se ei koske muita lentokoneita kuin sitä, jonka kyytissä itse on, niin pistäkää vähän kommenttia tuohon alas, jos teillä on tästä asiasta tietoa. Mutta nyt tosiaan, kun on tämä piuhakin, niin nyt alkaa olemaan vehkeet sitten viimeisen päälle, että voi tehdä lentovideoita ihan kunnolla. Niitä varmaan tässä vielä syksyn aikana tuleekin jokunen. Ja jos haluatte nähdä niitä videoita, niin muistakaa painaa sitä tilaa-nappia. Se olisi ihan kiva juttu. Kiitos.